Tervetuloa Tylypahkan noitien ja velhojen kouluun. Minä olen koulun rehtori Albus Dumbledore. Tylypahkassa piilee salaisuuksia joka paikassa, Harry. Joten kannattaa katsella ovien taakse. Kunhan pidät mielessä, että joidenkin asioiden on tarkoituskin pysyä salassa. Nyt ylös portaita ja oppitunneille! Äläkä sitten myöhästy! Kas, itse kuuluisa Harry Potter! Minä olen Drago Malfoy ja sinun on parempi muistaa se. Tässä ovat luihuustoverini Grabbe ja Goyle. Me luihuiset voitamme tietysti sekä tupapokaalin että huispausmestaruuden. Sinun kannattaa pysyä poissa tieltä, Potter. Mennään, kaverit! Hei, Harry! Minä olen Ron Weasley! Muistatko minut? Hei, Harry! Minä olen Hermione Granger. Me tavattiin Tylypahkan pikajunassa. Muistatko? Tunti alkaa vasta vähän ajan päästä, Harry, mutta voin opettaa sinulle loitsun, jonka olen itse oppinut. Loitsun nimi on Alohomora. Sillä voi avata taijalla lukittuja ovia, mutta älä käytä sitä mihinkään luvattomuuksiin. Kas vain, Potter! Tapaamme taas. Linnan nähtävyyksiäkö sitä katsellaan? Tästä edemmäs sinulla ei ole menemistä. Minun ohitseni et pääse vaikka kuinka yrität. Oi pientä raukkaa, Potter ei pääse ulos linnasta. No mutta, sehän on pottapää Potter! Tuo on räyhähenki Riesu. Siitä on vain pelkkää harmia. Riesu ei erityisemmin tykkää ekaluokkalaisista, joten pidä varasi. Terve, Harry. Tuu piipahtamaan teillä myöhemmin, kun tunnit on ohitse. Yllätys! Alat selvästi oppia. Tuuhan mukaan. Haluan näyttää yhden jutun mun mökissä. Se on muna, Harry, mutta se on sitten meidän salaisuus. Kaunis päivä, eikö olekin?